Ja sanoisiko hän, että meikäläiselle tuli nyt oikein fanipostia, eli mäpä luen ääneen. Hyvä Army Girl 8867, eli Sädetalkio. Olen sinun suuri ja aikamoinen fani. Sinullahan on todella hyviä videoita. Vaikka minulle ne ovat ihan sikana hyviä videoita. Kuulin, että sinulla, tai oli Saunen Pasin kanssa häät. Haluan vain sanoa, että älkää poistako Lordi Lallia teidät häistänne, vaikka hän haukkui sinun häämekkoasi rumaksi. Jokaisella on oikeus omaan mielipiteeseensä. Olette aikamoisen hyvä pari, sinä ja Pasi. Terveisin. En kerrokaan, koska se on vaan niin ylläri. PS. Voisitko tehdä videon siitä, että sait tämän fanipostin? Saat lukea tämän videossasi niin minäkin tiedän, että tämä saapui oikeaan osoitteeseen. Eli se on, sanoisiko, kiitoksia Jotossulle tästä hienosta kirjeestä. Ja mä sain lahjaksi 2 tämmöstä hienoa rannekorua, eli mustan ja violetin. Sitten mä sain näitä tämmösiä hauskoja ananasukkelitarroja. Näitä on yhteensä 1, 2, 3, 4, 5, 6 ja 7. 7 tämmöstä ananasukkelitarraa. Sitten mä sain hauskan tämmösen leluoravan. Sen nimeksi tulee Salmen Pasi. Sitten mä sain 3 Pokemonia, eli Chikorita, Bibarel ja sitten 3. on Pichu. Eli Pichun nimi on Aikapoika, kun se on poikamainen, niin se on Aikapoika. Ja piparkakkujätkä. Piparel on aikamoinen piparkakkujätkä. Haluatko sanoa jotain? Hyvää joulua. Hyvää joulua. Ja tässä on Chikorita, eli hän on ruoskaraiskaaja. Tää on vaan niin osuva nimi, kun sillä on niin hieno toi lehti. Ja siis oikeesti kiitos Jotossu, että annat mulle näin mukavan lahjan. Ja tässä lukeekin, että good luck, eli hyvää onnea. Ja tätä voi käyttää myös sitten rannekoruna, joka on tosi hyvä. Eli kiitoksia Jotossulle tästä lahjasta. Ja sitten nähdään ensi videossa.